Moikka! Tää on nyt 4. kerta, kun mä yritän tehdä videoa ja katsotaan onnistuuko se. Tuo kuusiparka tuolla niin on joutunut pihassa, no ainakin tekniikka lähtee heti, kun lähtee nappikuulokkeet menemään. Pitääkö minun tarkoitus tää kirjoittaa viestinä, mutta mä en haluaisi sitä. Eli uusi yritys. Erittäin ihanaa kohta olevaa joulua ja sitten ihanaa rauhallista, onnellista ja tietysti parempaa uutta vuotta, mikä tulee olemaan, mikä on niin kuin ollut. Ainahan voi pyytää parempaa. Ja kun nyt on joulu ja mulla on sitten kaiken lisäksi vielä silmätulehdus, niin minä ajattelin kertoa jonkinnäköisen pienen vivahduksen siitä, miten sä voit manifestoida jotakin jonkun puun avulla. Mulla on, koska en istu tuolla lumihangessa ulkona, se on tietysti tehokkaampaa, jos mä siellä olisin, tai no en mä tiedä, onko se tehokkaampaa. Mutta mä otin monennenkohan kuusen oksan otin tuolta pihakuusesta. No onneksi niitä riittää. Ja mulla tää kuusi on ihan sen takia, että joulu ja tää on voimakas parantaja. Ja mä tietysti toivon, että tämä nappikuulokkeet vois kestää paikoillaan, mutta että tämä parantaisi minun tämän silmätulehduksen lopullisesti. Mä oon nyt kärsinyt siitä kohta kuukauden päivät ja nyt alkaa olla pikkusen parempaan meno. Ja ulkonaolohan aina auttaa, varsinkin niin kuin tuollaisen tietysti, jos mulla on flunssa tai kuume tai joku muu, niin silloin kannattaa vaan hakea kiireesti kuusen okseen manifestoida sen avulla niin kuin, terveyttä itselleen. Koska kuusi on antibiootti ja se on meillä aina vihreä, ikivihreä. Ja tätä voi käyttää teenä, niin kuin muun muassa mä oon nyt käyttänyt tätä teenä. Tästä on tehnyt monena päivänä teetä, tästä ja siankärsämöstä, haudutettua teetä. Ja tämä auttaa niin kuin aika moneen asiaan, kun miettii, että mitä kaikkea kuusi edustaa. Ja se ei tarvitse olla välttämättä se, mitä minä sanon, vaan mitä se sinulle edustaa. Ja ennen kaikkea manifestoidaan joulun taikaa. Mutta jos olet ulkona ja haluat olla ulkona, niin valitse se puu, mitä sinä niin kuin tarvitset tai mitä sinä kaipaat. Ja mene niin, että sulla on selkä sitä puuta vasten ja kuuntele. Anna itsesi tuntea sen puun hengitys. Okei, mulla on oksa. Niin mä laitan sen oksan tähän. Ja nyt mä tietysti höpötän nyt koko ajan, mutta mulla olisi tarkoitus, että mä voin hiljentyä. Niin mä saan tämän kuusen tuoksun. Myös tämä oksa hengittää vielä. Ja mä pääsen kommunikoimaan tämän oksan kanssa. Ja niin kuin on, että näillä on semmoisia perusluonteita. Kuusi on voimakas tämmöinen auttaja, parantaja. Se on semmoinen niin kuin yleisohje, se suojelee. Aikanaan on kuuselta kysytty, mihin kohti on talo oikein rakentaa. Se neuvoo. Ja sitten jos sä kaipaat jotain voimaa ja teet sä semmoista maskuliinista ja jotain muuta, niin mänty on se oikein. Ja mänty on myös runsauden. Eli jos sä haluat manifestoida runsautta, niin ota silloin mänty avuksi. Mutta mänty on myös, se on antiseptinen aine ja, en mä tiedä pitäisikö kertoa tätä, mutta se on aikanaan käytetty potenssilääkkeenä. Ja koivu, vaikka siinä ei olekaan lehtiä
Mutta sillä on oksat ja ne lehdet on siellä piilossa, silmuissa, pienissä. Niin siinä on silti siinä koivun oksassa on se sen energia. Ja koivu on taas sitten semmoinen äidillinen sydänsurujen paikkaa ja kaikkea mitä voidaan niin kuin naisellisuuteen liittää. Niin koivu on siinä erittäin hyvä. Paju on taas kujeileva. Pihlaja on pyhä, suojelee. Tässä varmaan niin kuin ehkä yleisimmät, niin kuin, mitä meillä nyt on tälleen saatavilla. Omenapuu myös, vaikka se ei ole luonnonkasveja, niin se on iloa tuo ja totta kai se tuo terveyttä. Kun mietit mitä ne omenat tekee, niin nehän on terveellisiä. Mutta mitäs mulla täällä on? Mulla vilkkuu sähkövalot. Tuliko tänne joku tonttu kenties? Ja mä nyt toivon, että mulla nämä mun kuulokkeet kestää täällä. Ja mä teen pienen esimerkin, mihin sä voit niin kun lähteä mukaan. Mut jos sulla on mahdollista, niin etsi parempi paikka istua, kuten minulla tässä nytten. Mulla ei ole mahdollisuus nyt nojata päätä tuohon seinään, tai niin päätä nojata. Ja semmoinen paikka, missä voit rentoutua täysin. Jos voit olla pitkällään, niin olet, tai sitten sillä tavalla, että sä saat päälle tuen ja selälle tuen ja jalat on hyvin ja mä oon tämmöinen ristiistuja aina ollut. Niin mä annan nyt pienen vinkin, mitä sä pystyt sitten itse käyttämään. Eli kun sä saat sen hyvän asennon, niin laita silmät kiinni. Hengitä nenän kautta syvään sisään. Pidätä hetki. Ja suun kautta ulos. Toista tämä 3 kertaa. Ja anna jokaisella uloshengityksellä itsellesi lupa rentoutua enemmän ja enemmän. Se antaa sinulle mahdollisuuden myös tuntea sen puun tai sen oksan, minkä olet valinnut. Ja olet täysin turvassa. Tunnet koko ajan sen, minkä päällä sinä olet. Ja voit antaa itsellesi luvan rentoutua ja rentoutua. Anna mielikuvituksesi tulla myös siihen, koska mielikuvitus on erittäin voimakas osa, iso osa sinua. Ja se tuo sinun korkeimman minäsi läsnä. Joka kerta kun hengität sisään, hengität ihan normaalisti, rauhallisesti, niin hengitä rauhaa, rakkautta, hyvinvointia. Ja kun hengität suun kautta ulos, niin anna kaikki stressi, kaikki mieltä painavat asiat poistua niin, että voit turvassa, täysin turvassa rentoutua enemmän ja enemmän. Tunnet sen puun tai oksan ja anna itsellesi lupa ottaa yhteys siihen. Hengittele tuoksua. Tunnet sen, miltä se tuntuu. Aivan kaikessa rauhassa. Jos olet visuaalinen, niin anna kuvien tulla ja mennä
Jos tulee häiritseviä asioita, niin ne on kuin poutapilviä, jotka lipuvat ohi. Älä kiinnitä niihin sen enempää huomiota. Anna itsellesi rauha ja lupa nyt tuntea omalla tavallasi. Joko kädellä tunnet sen, miltä se puun oksa tai puun runko tuntuu, tai miltä se tuntuu selän takana. Tunnetko ehkä jonkun tuoksun? Tai saatko jonkinnäköistä muuta viestiä siltä puulta? Puu pystyy luomaan sinulle mielikuvia. Ja puu pystyy myös kertomaan aivan selviä sanoja, kuin vaan sallit sen. Ja mikä on sinulle se kaikkein luonnollisin tapa. Voit tehdä tätä kaikessa rauhassa. Ja jos tuntuu siltä, että et saa yhteyttä tai sinua häiritsee joku, niin voit aina tehdä niin, että hengität 3 kertaa syvään ja pidätät ja sitten puhallat sen kaiken häiritsevän pois. Otat itsellesi niin kauan aikaa kuin on mahdollista tai tarpeellista. Ja sen jälkeen voit palata tähän aikaan ja paikkaan. Hengität syvään sisään ja oikein voimallisesti ulos. Ja voit avata silmäsi. Tämä on erittäin yksinkertainen meditaatio. Se toimii moneen muuhun asiaan myös. Ei vain niin kuin puun kanssa. Mutta kun olet yhteydessä siihen puuhun, tai jos sinusta tuntuu siltä, että et saa sitä yhteyttä siihen puuhun, niin kerro sille puulle kumminkin se, mitä sinä toivot, mitä sinä pyydät siltä, ja anna sille lupa, että se lähtee toteuttamaan sitä. Ja usko pois, pyytäjälle vastataan. Missä muodossa ja tuleeko se heti vai tunnin päästä vai ylihuomenna, sitä ei tiedä. Mutta saat aina vastauksen. Luonto vastaa sulle aina. Ja riippuen siitä, että oletko visuaalisena ihmisenä, sinun on hyvin helppo saada erilaisia vastauksia luonnosta. Jos kuulet, niin anna itsellesi lupa kuulla, kuinka tuuli puhuu sinulle. Tai kuinka joki virtaa ja puhuu sinulle. Kun annat mielikuvituksen tulla mukaan, niin sieltä tulee sanoja. Ja ne sanat ovat sinun korkeimmasta minästä, koska mielikuvitus ei tule ulkopuolelta, se tulee sinusta. Ja tässä viestissä on sitten muutamia kuvia, mitä sä voit hyödyntää tai ottaa ehkä vinkkiä siitä, että menet ulos ja kun uutena vuotenahan valetaan tinaa ja sitten katsellaan, että okei, että miltä tämä varjo näyttää ja mielikuvitus kertoo sulle. Sä et tarvitse tinaa, kun sä voit mennä ulos ja katsella puita vaikka. Niin
ja annat sen kysymyksen, mieltä askarruttavan kysymyksen, niin sen jälkeen yllättävää, miten paljon oksat voi kertoa. Jokainen näkee niissä eri asioita, juuri sen, minkä niillä on tarkoituskin nähdä. Joku puu voi näyttää sulle 10 eri kuvia, tai sen oksat voi kahdistaa sinulle vaikka kuinka paljon erilaisia sanoja ja asioita. Luota intuitioon. Se on meillä kaikilla olemassa. Ja usko, se toimii. Sitä voi kehittää, sitä voi opetella enemmän. Ja mä varmaan teen jonkun videon silleen, että jaan YouTubessa, niin mitenkä voit kehittää aivan yksinkertaisesti omaa intuitiosasi. Mä huomannut, että mä oon kavereille neuvonut sitä ja ne on sitten ollut, että jes, tää rupeaa toimimaan. Ja sitten mä vaan niinku, ai se toimii vai? Sitten niin mä voin saman tiedon jaa, mutta en tässä videossa. Mä toivotan teille ihanaa joulua ja toivottavasti joulupukki tai tontut käy. Olitpa yksin taikka suuressa porukassa, niin joka tapauksessa kaikille yhtä lailla ihanaa joulua ja palataan ensi vuonna parempana ja ehkä voidaan tehdä niitä lupauksia ja nekin voidaan heittää tonne vaikka apua pyytää puulta, että sä pystyt pitämään. Ja mä en tee lupauksia, koska mä tiedän, että mä syön ne, mutta voin muuten päättää jotain asioita. Mutta toivon, että mun sormi ei ole liikaa kahissut tässä ja olen pahoillani todellakin tästä kuuluvuudesta, mutta ihanaa loppuvuotta ja vielä ihanampaa alkavaa vuotta nähdään vuonna 2024. Moi!